Jammers vaassa Slinko, Taxmartin paarissa. Nyt me ollaan käsitellään näin Slinkocraftissa. Tänään tullaan pelaamaan vähän kyläyhteisöjä. Ja itse asiassa ennen kuin lähdetään kyläyhteisöjä pelaamaan, testataan tätä parkouria, mikä tänne hubiin on ilmestynyt. Ja joo, katsotaan mitä siitä oikein tulee. Ja tosiaan, niin kuin varmaan pikkukuvasta näitte jo, niin tuolla oli mun kylässä jostain syystä jotain mielenkiintoista tapahtunut. Meidän pitää mennä katsomaan sitä kohta. Mutta selvitetään tää parkour aluksi, että osataanko me vetää tätä vai ei. Ja itse asiassa, jos me aloitetaan tästä helpompi, niin me tolle, jotta me saadaan kaikki pelaajat pois näkyvistä, jotta tämä pitäisi olla vähän helpompi. Jos joku ei tosiaan tiedä, että löytyy Slinkocraftista nykyään hubista tällainen parkouri, mistä jos pääset tonne ylös asti, niin sieltä saa tosiaan lootboxin, joten mä en itse ole sitä päihittänyt vielä, ja mä en tiedä, onks mulle siellä lootboxi, koska mä oon omistaja, mutta sehän selviäisi sillä, että mä hyppisin sinne ylös ja katsotaan, että miten tulee käymään, mutta mennään nyt tästä ja katsotaan vapaa. Hoppalaa, dappadaa, ei meistä päästä näitä koskaan läpi. voi. Haluatteko te näin, että mä vedän tän läpi nyt ennen kuin mä mennään katsomaan sitä kyläyhteisöä? Haluatteko te, että mä menen suoraan sinne kylään katsomaan, että mitä siellä on oikein tapahtunut? Jättäkää siitä nytten viestiä, niin mä tiedän sitten sen paremmin. Ja hei, 100 oktaavia liittyy diskokonnaksi, tervetuloa diskokonnaksi. Ja tervetuloa takaisin diskokonnaksi. Tai nyt mä vähän kujalla, että mikäkään se diskojuttu on. Joo, ei kannata tehdä. Joo. Okei, se oli joko tai kysymys, mutta okei, joo. Kuulostaa järkevältä vastaukselta. Hyvä. Tai sitten mä sanoin aluksen toisen, niin kaikki sanoi, että joo, ja tosiaan. Tervetuloa, Sara Octavia. Ja kokeillaan nyt vapaa. Vitsit! Mä mokaan ton tyhmän hypyn tossa noin nyt tällä hetkellä, joten joo. Onks tää live? Tää on live tosiaan. Ja te sanoitte, että mennään tonne ylös, joten mennään tonne ylös nyt aluksi. Mä yritän vetää sen, ei se pitäisi olla hankala, mutta kun nyt niin mulla on tässä näin häiriötekijöitä niin monia, niin niin se häiritsee, ja katsotaan nyt, vedetään tästä näin nyt vapaa, ja tosiaan, jos haluatte itse tulla kokeilemaan, niin tulkaa ihmeessä, tää on ihan kiva parkour, ja miksi tää nyt mokaantuu, mä mokaan noit helppoja tällä hetkellä, joten voi vitsit, parkour on Jiikokin kanssa, voi Jiikokin pyytää joskus tänne tulemaan, mä en tiedä itse asiassa mitenkään tässä käy, kun täällä nyt, tulee tänne väkeä, niin, että mitäköhän ne, josta tulee täyteen, niin koska hubikin voi tulla täyteen, niin katsotaan mitä tulee käymään, mutta vedetään nyt tää läpi, noin, hyvä, mahtavaa, niin päästiin ensimmäinen läpi ja sitten voidaan mennä toiseen ja katsotaan, itse kun musta tuntuu, että jotenkin mä nyt mokannoin ihan tyhmästi, joten katsotaan checkpoint tolleen, niin kuin ihan helppoja mokaan, musta tuntuu, että hiukan jotenkin lagaa, ei paljon, mutta sellainen pieni outo, niin sen takia tuntuu tosi oudolta vetää tällä hetkellä, mutta ei se haittaa. Sara Octavia is tosiaan back, joten hyvä, mahtavaa. Vitsit, nytte, please. Mokataan näitä ekohyppyjä, come on. Noni, hyppy. Oi. Chinkoni tarvitaan ruvasta. Sanotaanko, että jos mä hyppelen tästä näin koko ajan, niin se vaikuttaa asiaan. Mä oon vetänyt tätä pari kertaa läpi, mutta en silleen, että mä oon höpöttänyt koko ajan, joten toki ehkä mun pitäisi olla vähän hiljaa ja kokeilla sillä tavalla vetää tätä läpi, eli tästä näin tosiaan noin, ja sitten tosiaan näitä ei saisi mokata, mutta mä pelkään, että mä mokaan näin, ja sitten me päästään takaisin alkuun, ai että, kun tuntuu hyvältä, ai että, kyllä mä tää päästään vielä läpi, ei hätää, tosta noin vedetään, noin, mahtavaa, noin, sit keskitytään siihen, että ollaan tässä näin, ja tosta noin mennään, musta tuntuu, että servulla parkouraaminen on vähän astet hankalampaa kuin sellaisessa perussurvissa, koska sit kun sä oot servolla, niin silloin siinä käy silleen, että helposti tuntuu ainakin, että lagaa jotenkin oudosti ja voi vitsit, jotenkin FPS, no tekosyitä, eiks niin, vai miten se menee? Moi, mitä kuuluu, kertokaa ihmeessä, miten teillä on päivä mennyt, mulla meni erittäin hyvin, Maiju, päivä, ei mitään valittamista, ollaan saatu tehtyä asioita, jne, ja tosta noin nyt ei mokata tätä. Mä vedän tätä vähän hätäiseen, mä olisin halunnut vetää tätä tietysti silleen tosi nopeasti, mutta se nyt ei oikein tunnu onnistuneen, joten ei kai siinä. Katsotaan nyt, yritetään nyt vetää tästä näin rauhassa, tällä tavalla näin. Ja sen jälkeen otetaan pieni happihyppely ja sit jatketaan happihyppely vai mikä tää on. Tolle, yes, checkpoint 2, mahtavaa. Kyllä tästä pikkuhiljaa menee.
menee totona niin eteenpäin, joten tää on erittäin hyvä. Ollaan nyt täällä tosiaan, ja sitten me tarvitaan enää 2 tollasta, niin sit päästään tonne ja katsotaan mitä siellä sanotaan sitten. Eli tästä mennään ja ei mennäkään. Ei mennäkään. Katsotaan tosta noin. Sen jälkeen odotellaan. Katsotaan tosta noin tolla tavalla. Tosta. Voi vitsit, mä melkein. Melkein onnistui siinä. Mitä pelaa tässä? Tarkoitus olisi mennä sinne kyläyhteisöön, mutta mä ajattelin aluksi vetää tämän parkourin läpi, jos mä sitä koskaan pääsen. Mutta se sitten, pääsekö koskaan, niin se on toinen kysymys. Eli tosta noin tämä mokasi viimeksi. Otetaan ihan pieni tollanen tauko siihen ja sen jälkeen uudestaan. Tauko ja ups, mä menisin mennä yli tosta noin. Okei, sitten toi tosta noin. Ja ei, come on! Jelpä-vilpä, tervetuloa tota noin diskokonnaksi ja voi vitsit, ajoitus. Ajoitus oli täydellinen, mutta tota noin, kiitos, tervetuloa diskokonnaksi. Ja tota noin, yritetään sitten päästä nää läpi. Ja sen jälkeen jatketaan tästä näin, hoppaa ja hoppaa, noin. Sen jälkeen hoppaa ja hoppaa, noin. Okei, ihan rauhassa, kun otetaan nää tosta noin. Ei, come on! Voi. Todella miettii, että eikö sen jäsenys loppunut. Voi olla, että se on sitten uusiutunut, jossa et ole itsestään lopettanut. Se tosiaan ei itsestään automaattisesti lopu kai. Se pitää lopettaa tosiaan, joten se kannattaa muistaa. Ja hoppaa. Noin, hyvä. Okei, otetaan nyt keskittynyt juttu tähän näin. Mä en tiedä, mitä varten mä haluun mennä tänne hätäisesti, mutta mitä hätäisemmin se menee, niin sitä lagisemmalta se tuntuu. Voi vitsi, toi äsken tuntui jotenkin oudolta. Mutta ei saa, että kymmettä päästään nyt läpi noin. Sen jälkeen tosta noin läpi. Ei, come on! Kuka toi jääkarhua? Mä luulen, että se on tyyliin timanttikisu. Se näytti vähän timanttikisulta. Tai sit se oli rasvakala. Ei rasvakala pelaa kai. Minecraftia. Tai en mä tiedä, mutta se vaikutti, että sillä oli jostain sellainen nimi. Mutta voi olla, että mä oon vaan sokea. Ja se oli tosiaan timanttikisu. Ja silleen ehkä sillä on nimetty se joksku oudoksi. Mutta nyt lähtee. Opa! Olkaa hiljaa, niin Slinko saa vetää rauhassa. Ei tarvi olla hiljaa, se on hyvä, että olette siellä niin auttamassa, tukemassa mua tässä mun parkourajan urassa. Yes, mahtavaa, näin me päästään, ja sieltä liittyy James Wedderhorn King Kongaksi. Mitä King Kongaksi? What? Hetkonen! Kuka on tämä ihme King Konga? Tervetuloa erittäin paljon King Kongaksi. Me ollaan nyt checkpointti 3, joka tarkoittaa sitä, että ei tarvi mennä enää kuin yksi osio ja sen jälkeen me päästään tää läpi. Voi vitsit, jos joku tietää kuka tää Chederoro, sori mä unohdin sen nimeä jo, ei vitsi mä oon nopea. James, jos joku tietää kuka tää James on tai James, jos sä oot itse siellä paikalla, niin kerro ihmeessä, kuka ihme olet, miksi et ole täällä King Kongana? Ja mahtavaa, että on uusi King Konga liittynyt paikkaan ja vitsi, että me laitan, hups, up. Ei kun jos tonne kylään pitää, sori. Ups, mun moka. Ai vitsit, okei, tosta näin, ei, come on, nyt meni ihan täysin tää juttu ja oho, niin mä laitan taas sori. Tää on niin vaikeeta! Okei, terve jääkarhu, oottakas. Ja tosiaan, tässä on muuten sit sellainen juttu, että tässäkin voi yrittää vetää ennätyksiä. Jos haluatte vetää uuden ennätyksen tähän näin, niin se on myös mahdollista. Ja tällä hetkellä kai sitä taulua ei missään näy, että mitä ennätyksiä väki on tehnyt, mutta sellainen on tulossa tänne jossain vaiheessa. Mä en tiedä, tuleeko se parkourin alkuun vai parkourin loppuun vai jopa molempiin, joten se kannattaa pitää mielessä, että sellainen on tulossa ja opaa, nyt päästään toi ja sen jälkeen mennään tää niinku, opaa, tää viimeinen on niin vaikee, Lina Nuketti, kerro sun pelinimi, niin mä pystyisin ehkä lisäämään sut sitten, mutta voi vitsit, ai noin, takas striimaan, jos joku ei sitä tiedä. Ja katsotaan nyt vapaa, tohon noin helposti, sen jälkeen vapaa, ei, come on! Toi on, ups, mä painan taas tota samaa. Oliko eilenkin liian lämmintä? Eilen mä kuvasin J-Kokin kanssa vähän lisää OneBlockia, joten sitä on tulossa taas torstaina, joten sitä odotellessa ja opaa, tomma nyt pääsin, jes, nyt mä pääsin samaan kohaan, ja sen jälkeen opaa, noin. Hyvä, ja sitten me ollaan pidemmällä. Miksi sä parkouraat? Täällä on Slinkocraftissa uusi tällainen parkouri. Uusi parkouri, ja mä ajattelin, että mä yritän vetää tän nopeasti läpi, joten sen takia mä oon täällä tällä hetkellä vetämässä tätä näin. Ja katsotaan nyt huopaa noin, ja sen jälkeen jatketaan. Hoppaa. Ei, miten mä en pääse yhtä normaaliin, ihan perushyppyyn. Mä en ymmärrä, huhhuh. Alkaa tulla lämmin taas, niin täällä on
yllättävän lämmin nykyään. Kertokaa, onko teillä lämmin kotona tai ulkona? Meillä on ainakin ulkona lämmintä. Ja tuolta noin hypitään noin. Ja sen jälkeen, no niin. Nyt me ollaan päästy eteenpäin niin paljon kuin toivon. Ja katsotaan, kyllä se vielä pääset. Mä pääsen tämän, mä luotan siihen. Mä en tiedä, miksi muuten katseluku varmaan niin lakannut. Kertokaa, kuinka paljon silloin katsoi tällä hetkellä. Olisi kiva kuulla. Ehkä se auttaa mua tässä hommassa. Ja opaa. Jes, mä pääsin tuohon. Ja sit nää näyttää helpoilta. Mutta ne ei oo! Miksi mä teen sen? Saanko mä jäsenränkin? Totta kai, Maiju, kerro sun pelinimi, niin mä pystyn antamaan niitä. Mä luulen, että jotkut on kertonut niitä, mutta nyt kun mulla on striimi kesken, niin niitä on vähän vaikea lahjoitella. Hohohoho, mun jääkarhu on tuolla, mutta mä oon eri hupissa. Hups, mä painan vain koska nää auki, joten okei, täällä on väkeä. Täällä on väkeä, selkeä. Tää, odota hetki. Pois tämä. Noin, kiitos. Kiitos. No niin, noi ei vitsit. Voi. 440 katsoja on siellä niin katsomassa, kun mä yritän päästä meidän parkouri läpi. Jos haluatte itse tulla kokeilemaan, tulkaa ihmeessä. Slinkocraft.net on osoite, mutta mä nyt yritän päästä tämän läpi, niin sitten me päästään katsomaan sitä ihme juttua tosiaan. Me ollaan kyllä yhteydessä, siellä on joku nyt pränkännyt mua ja aika pahasti. Ja mun pitää selvittää se, että kuka se on ja miksi se on tehnyt niin, niin sitä pitää selvittää. Voi vitsit! Ai ihan kiva pleikki! Ai, huh. Vaaleepahto. Joo, mä laitan sulle LP user parent add vaaleepahto. Eiku add jäsen. En mä edes muista, mitä toi menee. Jäsen. Ja mä luulen, että toi vaaleepahto tulee eri kohtaan, eli kopioidaan se. User vaaleepahto parent add jäsen. User could not... User for vaaleepahto not be fun. Mitä? Eiku parent... Mites toi menee? LP user parent add jäsen. Tuleeko sit vasta toi? Ei. LP user, en mä muista mitä toi menee. Ihan tyhmä parkour, jep, samaa mieltä, mutta kyllä meidän on pakko päästä tää läpi, koska me ollaan jo näin pitkällä. Ja sitten kun me päästään tää läpi, niin sit me ollaan onnellisia, eli tosta noin vielä. Ja sen jälkeen tästä näin, noin ja noin ja noin, jes, hyvä. Ja sitten opa, hyvä. Ja sitten, tästä ei saa enää mokata. Enää 1, 2, 3, 4, 5, 6 hyppyy. 7 hyppyy itse asiassa. Jos me oikein tarkkaan nyt keskitytään, niin me onnistutaan tästä näin. Eli tästä, opa. Katsotaan se, mikä ton jääkarhun nimi oli. Mikä sun nimi on? Sun nimi on Rasvakala. Se on Rasvakalan lemmikki. No niin, no se selittää. Mä sanoin, että se oli Rasvakala. Mä jostain siis ajattelin, että se on timanttikisu, mutta se oli jääkarhu eikä timanttikisu. Joten okei, okay, mä tiesin sen. Jes, niin mä oon päässyt hyvin tänne. Niin mä oon päässyt erittäin... Ei sais kehu koskaan itseään. LP user... Okei, okay, enks mä laittanut? LP user vaaleapahto... Parent add jäsen. Okei, eli sellaista henkilöä ei vaan oo. Ei ku LP user pelaaja. Joo, eli ei ollut sellaista pelaajaa. Okei, pelinimi Nugget. Mä laitan sulle sitten. Katsotaan tosta noin. Nugget 567. Noi. Okei. Mä ajattelin kanssa, että en mä nyt oo unohtanut noit, mut hups, mä laitan kaksi kertaa sen. Checkpointti. Noin, ja sit mennään. Sit nyt onnistutaan tästä näin. Eiks niin? Nyt onnistutaan. Ei onnistuta! Oi, juku. On tää vaikeeta. Jogurtti ei nyt onnistu kyllä. Ei onnistu sitten kyllä alkuunkaan. Nyt mitä mä teen? Checkpointti, noin. Okei, kaikki hyvin. Vaaleepahto, ei vaalee. Vale. No niin, no se selittää. Okei, kiitos. Eli valepahto, noin, okei, sit mennään, sit onnistutaan kaikessa, mitä me yritetään, vitsit, niin mä laitan taas ton, moi vitsit. Tietenkin sitten ei ainakaan tuu sellaista niinku kunnon ennätystä tästä näin, mutta ainakin yritetään, voi. Haluatteko te tulla ja näyttää, miten tän pääsee, koska mä en pääse tätä koskaan läpi, hupsistaa. Kertokaa, ootteko päässyt parkourin läpi, olisi kiva kuulla teidän onnistumistarinoita tai epäonnistumistarinoita. Onko mennyt moti, ja sitten ootte silleen, että en jaksa, ja koska se olisi ihan kiva. Slink ei vaan onnistu, joo. Jep, otetaan vähän rennompi asento ja kävellään alas, joo. Kai sekin on yksi tapa, noin, hyvä.
No niin, ekalle checkpointille on helppo päästä. Jep, joo, ekalle on helppo päästä, mutta totona, niin sitten se onkin vaikeampi. Voi vitsit, huh. Katsotaan sitten, hoppa, noin. Ja sen jälkeen mennään, hoppa, noin. Ja sitten, hoppa, ei. On ehtinyt, jep. Ai niin joo, Hubi ehtinyt 3 kertaa. Ai niin, joko tässä voi Hubi restarttaakin jossain vaiheessa. Voi vitsi, mä unohdin tollasenkin pikku jutu, että nykyään Hubit jostain kumman syystä restarttaa, mutta toivottavasti ei nytten, koska meillä olisi tarkoitus päästä tää kyllä läpi, jos me jossain vaiheessa onnistutaan tässä näin. Hoppa. Ei vitsi, kun mä jostain syystä koko ajan mokaan ton helpon hypyn. No joo, oi voi. Tosta, noin ja noin. I know! Siis ihan oikeesti nytte! Okei, mennään yksi pyyppy kerrallaan. Tähän näin tolleen, noin. Sen jälkeen odotetaan. Mä menen tästä näin. Se on helppo. Sen jälkeen tästä näin. Yes, hyvä. Hui, sieltä tuli joku jääkarhu. Jääkarhu mennyt syökätä mun kimppu. Okei, tänne pitäisi olla vaikea hyppy. Miten se mukaan oli vaikea hyppy? Se näytti, että se oli kahden väli, mutta en mä sit tiedä, oliko se mukaan oikeesti 3 väli. Tosta noin, katsotaan noin. Sen jälkeen, opa, tää on ihan mahdotonta viimeinen. Siis tää on ihan mahdotonta viimeinen. En ymmärrä, miten tätä voi edes päästä. Mitä possukin täällä pomppii menemään? Aha, täällä on possut, jotka vetää paljon helpommin ja nopeammin nää systeemit. Okei. Kiva juttu. Ai. Okei. Tosta noin, hyvä, tämä pääsee sen jälkeen, tää on helppo, yes, hyvä, sitten tää pitäisi olla semi-helppo, yes, hyvä, sitten ei muuta kuin hoppa, hyvä, ja sitten tää ei pitäisi olla vaikea, hyvä, ja nyt te vaan rauhassa otetaan kaikki mahdolliset, pro tip, älä mokaa, okei, mä yritän olla mokaamatta. Joo! Mä mokasin. Huomasitte, koska mä oon niin pro peittelemään mokia. Okei, huomasitte oikeesti. Ja voi vitsi, miten tää voi olla näin vaikeeta? Tää nyt ei oo edes vaikee. Niinku tän pääsee tälleen juoksemallakin läpi, mut kun mä en vaan pääse. Mä en tiedä, mikä mulla nyt on, että juokseminen ei toimi. Mä kokeilen vetä nyt tälle nopeampaa, koska mä luulen, että se toimii paremmin. Et hoppaa. Ja sitten ei onnistu. Okei, okay, hoppaa. Vitsin possu tuli eteen. Hoppaa. Okei, okay, ehkä se ei ollut se possun syy. Ehkä se oli mun syy! Mikä ton possun nimi on? Pitää kattoa. Nytten onnistutaanko? No ei onnistuttu. Onnistutaanko nytten? Jes, hyvä. Sen jälkeen me mennään tästä näin tällä tavalla. Ei onnistuttu. Okei, okay, sitten uudestaan. Tolla tavalla. Ja sitten tää oli helppo hyppy. Mitä?! Voitko mennä siihen Konnasaareen? Ei tuu tänään Konnasaarta. Tänään tulee kyläyhteisöä tuolla noin, täällä näissä Lincolncraftissa, joten sitä on tulossa tänään. Ja katsotaan nyt, tosta mennään tohon noin. Ja tästä näin, tonne noin. Hyvä. Nyt ei mokata tätä. Hyvä. Yes, okei. Okay. Miltä tuntuu, jos mä pääsisin tän läpi? Tuntuu hyvältä. Hyvä. Saanko liittyä jäseneksi? Jos sä ite sen mahdollistat, niin kyllä. Jos sun vanhemmat pitää se maksaa, niin jos ne antaa sulle luvan, niin joo. Voitko mennä revilotta pois tieltä? Mä kikkaan sut, jos et mene pois tieltä. Kautta kick. Kokeillaanko? Ihan läpällä. Joo, okei. Okay. Kautta kick revilotto XD. Joo, oikein. Okei. Musta tuntuu, että tää parkkoudi tuo musta noin erilaisia uusia piirteitä, kun kaverit vaan lojuu menemään. Noin, hyvä, mahtavaa. Sen jälkeen katsotaan, tosta me hypätään. Jes, mahtavaa. Revilotto liittyy palvelimeen. Kyllä mä tiesin, että se tulee takaisin, koska se kuitenkaan, en mä sitä bännännyt. Se olisi ollut ilkeetä, mutta opa, noin, hyvä. Sen jälkeen opa, noin, jes. Nyt me ollaan taas pidemmällä kuin vähän aikaa, joten nyt keskitytään kaikkiin hyppyihin, niin kuin se olisi meidän viimeinen hyppy! Yes, nyt me ollaan pidemmällä kuin koskaan oltu. Huh. Pelottaa. Please, yes. Älä sano, että on joku ihan sairaan pitkä hyppy. Opa, yes. Täällä on maali, right clickaa maali ja teit uuden ennätyksen. Ei siinä mennyt kuin 1000 sekuntia, olet saanut loot boxin. Oh my god.
Hyi vitsit, siihen meni kauan aikaa. Nyt katsotaan, mitä me saadaan lootboxista, ja sen jälkeen mennään katsomaan, että mitä ihmettä täällä on tapahtunut. Täällä on joku ihme tyyppi, toinen nimi, joka on EA. Älä juoksa karkuun, mä näen sut. Okei, se on hassu tyyppi. Hassu tyyppi, mutta katsotaan, onks lootboxi nyt sellainen, minkä mä löydän täältä? Vai, ei kun mistä mä löydän lootboxi? Täältä? Ei kun täällä mulla on vaan joulusi lootboxi. Hehe. Minkäs lootboxi mä sain? Katsotaan, näkyykö tässä edes. Te olet saanut lootboxin. Mä luulen, että se on tuolla alhaalla, joten mennään katsomaan. Katsomaan, miten se toimii. Slinkon, saako rankin? Niin, pelin nimi Ade Odelama. Eiks mä just antanut Maiju sulle rankin? Mun mielestä mä just annoin sulle rankin. Mä unohdin jo sen nimen kyllä, mutta... Ei kun Nuketille, kun mä annoin. Sori, niin vaan annoinkin. Okei, joo. ADHD-laama. Laitas sulle vielä tosta noin. ADHD-laama vai laama? Laama. Laama. Okei, noin. Ja tosiaan, jos te haluatte vetää ennätyksiä tuohon, vetäkää ihmeessä 1000 sekuntia. Jos pystytte sen voittamaan, niin jättäkää ihmeessä tykkäys. Kertokaa, että onnistuitte siinä. Miksi teidän tarvitsisi jättää tykkäys? Ei tarvitse jättää tykkäys. Unohtakaa. Crit PvP lootboxi. Miksi mä oon saanut sellaisen? Ei mitään tietoa. Blockmaster lootboxi. Eikö mä saan valita kumman mä haluun? Okei, mä haluun... Crit PvP lootboxi on varmaan parempi, mä luulisin, että otetaan se. Mä sain vihreän jouluhatun. Come on! Miten mä voin saada Crit PvP lootboxista vihreän jouluhatun? Okei. Okei, katsotaan. Mulla on niitä 3, mut mulla on kyllä vippikypärää, mut löytyy konnakypärää, mut löytyy toista vippikypärää. Ai vitsi, mulla on kyllä coolen juttui. Katsotaan, mulla on varmasti jotain coolia. Mulla on lemmikki itseasiassa. Mulla on tonttu! Hei, mullakin on tonttu lemmikki! Moi tonttu! Mahtavaa! Okei, tämä on joskus jostain varmaan joulu-chestissä dropannut, joten se on ihan kiva, mutta joku läpäs kuulemma 470 sekunnin sisällä. Se 470 sekunnissa parkourin. Mut mennään katsomaan tätä kyläyhteisöjuttua. Nimittäin. Tiedättekö mitä täällä on tapahtunut? Kattokaa. Täällä on tällaisia. Mä en tiedä, kuka nää on tänne laittanut ja miksi, mutta mulla on nyt itse asiassa pari eri vaihtoehtoa. Hei, onks Eeku siellä? Eeku, täällä on alaviiva Mr. Cherus alaviiva. Sitten löytyy Ansku Finn. Niin sellaiset saa tosiaan heittää pois, jos ne kumpikaan ei oo mitään erikoisempia tyyppejä. Ja saanko rankin, please? Jesse, sulle ei oo, sä et oo jäsen, joten et saa. Ja onks Easy Player, onks se jäsen? Se on jäsen. Moi, Easy Player, moi moi. Santtu on jäsen, mahtavaa. Onks tää nyt joku, ketä tosiaan ei oo ollut täällä ja tarvii rankin, niin sanokaa sellaiset tyypit, ketkä tarvii rankin. Ja se on Jykseli, ei se on Jykseli, Jykselillä ei oo mitään alaviivoja siinä. Mutta voitko päästä mut sinne? Jos teleporttaat johonkin tyyppiin, jos sulla on jäsenränkki, niin ne voi hyväksyä sen. Jos sulla ei ole jäsenränkki, niin sit ne ei voi hyväksyä sitä. Ja katsotaas nytten. Jos täällä on tosiaan joku Eeku tai muu sellainen, ketä sit pystyy kattelemaan näitä tyyppejä, että jos ei käyttäydy, niin voi sitten antaa bänniä. Koska mä en vieläkään osaa. Edge player tarvii oikeudet. Okei. RG... mä en muista tätäkään. Miten se menee? RG... Edge player, RG, add member, Slinkonin, alaviiva kylä. Tähänkin tulee varmasti joku tapa, miten saa helpommin annettu näitä oikeuksia jossain kohtaa, mutta tällä hetkellä, kun tää on vielä betassa, niin ei pysty millään muulla tavalla, mutta joka tapauksessa nyt me ollaan täällä näin, ja niin, mitä me pitäisi tehdä näille? Kertokaa, mitä me pitäisi tehdä näille, ja miksi potkit Revilota? Sen takia, koska se oli mun naaman edessä, se oli ihan, kysytään Revilota! Revilotto, olit sä mun naama edes niinku tarkoitukseen silleen, tiedätkö? Kyllä sä tiedät, mitä tarkoitetaan. Jos se oli, niin se oli se syy, miksi mä potkin sitä. Jos se oli vahinko, että se oli muka siinä mun naama edessä, niin sittenhän se oli ihan täysin syytön potkiminen. Ja sitten mun pitää pyytää Revilotolta anteeksi, mutta mä jotenkin kuvittelen, että en mä edes nähnyt sua. No voiko olla. Mutta sä tiesit, että mä oon siellä parkkaurvassa, eiks niin? Ainakin luule. No, jos ei ollut, niin voi. Miten siilit voi? Siilit voi erittäin loistavasti. Mä en tiedä, täällä ei kyllä ole siilit. Isäs, minne ne siilit on mennyt? Hei, mulla on ollut tää siilejä, mutta ei oo enää. Siilejä vai siiliä? En mä tiedä. Liian vaikeeta. Huhu, miten pääsee pelaamaan? Slinkograph.net osoitteesta tosiaan pääsee peleille. Kannattaa tulla, pääsee mukaan. Siis survivaliin pelaamaan. Ja kysymys kuuluu.
mitä mun pitäisi tehdä nyt näille jutuille? Heittäkää sinne nytten huutoäänestystä. Mulla on 3 vaihtoehtoa. Mä voin joko bännätä sen kaverin, ketä on laittanut nää tänne, ja sen jälkeen rollata nää pois, jolloin ei tapahdu mitään tuhoja. Tai sit mä voin tuhota nää, jolloin tapahtuu tuhoja. Tai sit mä voin yrittää siirtää nää pois silleen, ettei tapahtuisi mitään tuhoja. Eli tossa on 3 vaihtoehtoa. Pitäisikö sitä tekijää, ketä on laittanut nää tänne rankasta jotenkin, lasketaanko tää kriefaamiseksi vai ei? Ja tota, jos lasketaan, niin tota, niin. Vai pitäisikö mun räjäyttää ne? Pitäisikö mun vaan räjäyttää kaikki ja sit sanoa, että tota, niin, tosi kiva juttu ja katsotaan miten käy. Bännää se kaveri, räjäytä ne, räjäytä, älä kikkaa, bännää. Okei, rankaise sitä. Okei. Vaikuttaa siltä porukalle, että mä rankaise sitä. Mä voin jonkun yhden räjäyttää ihan, koska mä tiedän, että ihmiset haluaa kuitenkin, mä räjäytän sen. Mutta siinä me voidaan katsoa, että tosiaan... Oi! Mä näytän teille, mitä se pystyy tekemään. Eli se pystyy tekemään tällä tavalla. Kautta COI. Sen jälkeen mä pystyn katsomaan kai tosta noin niinku right-klikkaamalla kai. Että tosiaan... tän räjäytti hetkonen. Mä en tiedä kuka tän räjäytti. Mä kuvaaja on asettanut obsidiania, mut kuka asetti kuvaajalla, että ton vaaleepahto räjäytti tän kuulemma. Oi vaaleepahto, ei, miksi sä teit sen? Miksi sä vaaleepahto teit sen? Okei, nyt mulla on sellainen tilanne, että kuvaaja äsken tuhosi ton äskeisen, kuvaaja laittoi tähänkin ton, eli kuvaaja on se, ketä mun pitäisi rankasta tästä hommasta, ja tota, mä en itseasiassa tiedä, mitä tapahtuu, kun mulla on tää COI käytössä, jos mä nyt painan left-clickillä tota, niin räjähtääks toi vai mitä siinä tulee tapahtuu, mä en tiedä, miten nää täältä lähti pois, mutta ehkä mä tehdään silleen, että onks täällä joku EQ-ammattilainen paikalla, mä kokeilen left-clickillä tätä, joo, kaikki hyvin. Kuvaaja laittoi ton tohon noin tosiaan, 280 tuntia sitten. Joten jos EQ haluaa tän homma hoitaa, niin annetaan EQlle oikeudet. Tai siis ei se tarvi mitään oikeuksia, kun se on moderaattori. Onks EQ täällä? Onks täällä jotain muita moderaattoreja paikalla? Ghosti on täällä. Mä en tiedä, onks Ghosti vaan sellainen, ketä osaa tätä hommaa tehdä, mutta okei. Laita reunusta obsidian. Jep, joo mä tiedän. Okei, katsotaan sitten. Addit tänne. Timo Kisu, jos sä oot jäsen, niin sä pääset mukaan tänne näin. Kun mä nyt en oo varma siitä, että oot sä se. Voi ei, toi vaaleapahto tuntuu olevan paha. Löit sä sitä tahalla vai mitä siinä kävi? Mä en tiedä, mitä siinä tapahtui. En mä luota tuolla vaaleapahdolle juttu, jos joku pystyy ton rollaamaan, niin mä en vaan tiedä, onks täällä ketään paikalla. Onks Kosti paikalla? Mä en tiedä. Mä voisin kysyä. Kautta, ei kun huutomerkki, ei kun laitetaan MSG cost, osaatko rollaa? Katsotaan, osaako se rollaa? Koska jos se osaa, niin se on hyvä juttu. Se löi vahingossa, niin mäkin vähän luulen, että se löi vahingossa. Jolloin sen takia niin mä voisin antaa sen vaaleapahto vahingossa. Niin mäkin luulen, että en mä halusin vaan, just se sai oikeudet tänne ja heti tavalla tulee, se on tosi surullisen näköinen, se pitää paikkansa. Jos Ilmari lyö tuolla, ai niin Ilmari ei pysty lyömään. Ilmari just äsken kysyi, mitä varten sanotaan tolle, että TP muhun ja rolla kuvaaja ja vaaleapahto. En mä osannut kirjoittaa sitä. Mut katsotaan, jos toi pystyy TP muuhun. Mä luulen, että se pystyy TP muuhun silleen, että se vaan ohittaa. Mä tiedän, että mulla on joku juttu, miten muuhun ei voisi TP, mut mä luulen, että muuhun pystyy. Bännää, sieltä tulee ihan sairaasti bännii. Sitten laitetaan sille, että MSG toggle. MSG toggle. Onks mulla nyt? Ai niin joo. Totta. No ei se haittaa. Ei se nyt haittaa, jos niin. Katsotaan, onks täällä nyt se tyyppi vai pitääks mun TP:tä se tänne? Ei Timu Kisu ole jäsen. Jos sä oot Timu Kisu jäsen, pistä mulle viesti tonne noin Discordi, eikö tonne YouTubeen kommenttiosioon, niin silleen pääsee mukaan. Timu Kisu, ootko jäsen? Kysymysmerkki. Jos et oo, no sit sun pitää lähteä pois. Et sua ei bannata. Koska muuten me joudun antaa oikeesti bänneen, koska muuten taas tulee ongelma, että täällä tulee koko ajan lisää väkeä sille. Ja milloin saan oikeudet tehdä jotain? No sä yritit äsken tuota tos noin tän, joten et saa oikeuksia kyllä, mutta minne se nyt se yksi katos? Mä oisin halunnut, että se yksi tulee nyt auttamaan mua tässä hommassa. Tutko auttamaan?
Mutta kysymysmerkki. Pitikö jotain rollaa? Sarvis tulee pelastamaan tilanteen. Joo, joo, missä on Sarvis? Juu, piti. Mä en tiedä kuuleeko Sarvis mua, mutta siis kuvaaja pitää rollata ja antaa Grieffistä bännit. Ja sitten toi vaaleepahto pitää kans rollata, mutta en mä antaisi Grieffistä mitään. Se oli ihan täysin kuvaajan syy periaatteessa, joten joo, katsotaan osaaks noin tehdä. Sun TP pois päältä ja kuulen. Okei, kautta TP togle. Noin, nyt sä pystyt TP muun. Mun mielestä jotenkin TP A tai TP O, niin pitäisi pystyä kiertämään toi TP. Mutta kai se näinkin toimii. Ja siis, älkää kysykö mitä varten, mä en rollaa, mä en vaan osaa. Eikö siis, osa on. Mut siis, mä oon vaan laiska ihminen. Mä en tiedä kumpi on parempi idea, mutta pääsiköhän toi nyt tänne näin. Pääsiköhän toi tänne näin. Mulla on just tarkoituksella toi tolleen, mutta... onks tää nyt se tyyppi ja... mä en tiedä, mutta okei, okay, pyytää lupaa teleportata. En mä voi... Eikö sä pysty vaan laittaa okei, TP akket, noin, okei, mahtavaa, TP tokille, noin. Niin, rollaa kuvaa ja bännit sille, sit... tai itse asiassa rollaa aluks se toinen, rollaa aluks, mikä sen nimi onkin. Tuo on toisen nimi. Mä en edes muista, mikä se nimi on, mutta sen saa rollata ekaksi sen toisen. Kyllä se osaa. Se on siis tosiaan, sit mun katollakin on niitä juttuja. Mä en tiedä, jätisikö me edes katsomaan, mutta katsokaa, tuolla on niinku tollasia juttuja. Pääsikö pelaamaan? Totta kai pääsit pelaamaan. Osaisitko tulla tänne oikeaan paikkaan? Mä voin laittaa sulle tosiaan ton jutun, jos mä muistan enää, mikä sun nimi oli. Se oli ADHD-laama. Yes, mahtavaa. Sä olit täällä paikalla. Loistavaa. Katsokaa, kun tää kaveri rollaa. Katsokaa, kun ammattilainen on rollaamassa. Mä en näe sitä missään, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Tuolla se on. Katsokaa, siis se seisoo. Katsokaa, mitä sä teet? Hetkinen, sillä vaan kuola valuu. Kaveri, oot sä täällä? Oho, mulla on vieläkin toi COI-juttu tossa noin. Tosiaan, jos tiesitte, niin kaikki pelaajat pystyy käyttämään tuota COI-tä. Mutta katsotaan nyt. Katsokaa nyt, tää kaveri täällä näin vaan. Sillä vaan kuola valuu. Se on töissä oikein kunnolla. Hei, silleen lalalalala. Joten joo. Eikä siinä, mä osaan rollaa oikeassa elämässä. Nätti. Slinkon on ihan tiimä. En oo tiimä. Joten mennään tästä nyt takas alas. Mä en viitti rankasta sitä tyyppiä, ketä ehkä vahingossa tai tahalla. Hoi, kato, toikin tuli tänne takas. Kattoko! Wow, se teki sen! Mitä? Ei oo todellista! Nätti! Eli siis noi kaikki pitäisi rullata pois, noi endkrystallit. Niinku se oli se ainakin, mikä täällä on niinku se rullattavissa. Mut sit tosiaan, kun täällä on, ne on tehnyt vähän muitakin juttuja. Tai kun mä en tiedä, mitä kaikkea ne on tehnyt, niin se on vähän vaikeeta just sanoa. Mutta mä en tiedä, onko tää niinku, eikö sillä oikeuksia niinku, oi ei, sille oikeuksia liikkuminenkään muualla, mutta joo, on se taitava, ammattilainen, mä oon tuntunut, että mä oisin ehtinyt samassa ajassa melkein rakentaa jo takaisin, mutta toisaalta, tää on kätevämpi tälleen, että tulee sit oikeudenmukaisesti kaikki tehty ja tälleen, niin eikö se siinä ole sitten hyvä. Mutta sitten kysymys kuuluu, että jos teillä on jotain muita toiveita, että mitä pitäisi tehdä, niin kertokaa ihmeessä, että mitä seuraavaksi pitäisi tehdä, ja mitä siellä on 500 katsoja tällä hetkellä? Katsotaanko me 500 katsoja, kun täällä on ammattilainen rollaamassa? Onko se mitä te katsotte? Mä luulen, että se on se juttu, mitä te teette. Ilmari haluaa takaisin sen oikeudet. Mä voin antaa sulle oikeudet ehkä tässä näin jossain kohtaa. Mun pitäisi vaan vahtia sua, että sä et tee mitään pahaa, koska me tiedetään, mitä Ilmari pystyy tekemään. Ilmari on kykeneväinen tekemään, tiedättekö te vaikka ja miten pääsi pois täältä laatikosta. Sieltä ei pääse pois tällä hetkellä muuta kuin TP-mällä. TP-t vaikka johonkin Bravliin tai Viltskuun tai EQ on täällä näköjään taas paikalla, niin ne sitten antaa sulle paikan täällä. Ja Timukin sun ei ole vieläkään lähtenyt, joten mun pitää oikeasti kyllä, niinku, jos et sä lähde pois, niin mun pitää kyllä oikeasti bännää sut. Mä en tiedä, kuuliko sä sitä juttua. Jos et lähde täältä pois, niin... Oho, se lähti pois. Okei, se ehti. Se tajus vihjeestä, että koska siis, jos ei se ole jäsen, niin silloin tänne ei voi tulla muuta tyyppiä. Onks nyt hyvä? Juu, loistavaa työtä. Ottakaa esimerkkiä Sarviksesta, vai mikä se nimi oli. Hei, siitä tulikin mieleen. Jos siellä nyt 500 ihmisen joukossa on jotain supertaitavia rakentajia, teitä kiinnostaisi päästä rakentamaan Slinkocraftiin mun ja muiden kanssa täällä näin toteuttamaan kaikki mahdollisia juttuja kautta spawn. Laitetaan tolleen ja sit laitetaan sille Timu Kisu. Tuu vaan takas Timu Kisu, mä pistän sut spawnille. Sä oot tällä hetkellä katsoa täällä näin, koska sä aina kun sä oot tänne kyläyhteisö, niin sä tulet vahingossa tänne tolleen.
Niin nyt se pääsi sinne spawnille, jolla sille ei sit ole ongelmaa enää, että koska mä tiedän toi ongelma, että se lähti pelistä pois, mutta se ei auta mitään. Niin, jos joku haluaa ammattimainen rakentaja tulla rakentelemaan meidän kanssa juttuja, esimerkiksi tätä meidän kaunista hubia, mikä me tehtiin, niin niin katsotaan nyt, pistetään tosta noin fly päälle. Niin tähän on siis sellainen, mikä me ollaan rakennettu nytten, tää on vähän uusittu, joten tässä tosiaan toi parkouri tullut, tänne on tullut myös nämä portaalit vähän vaihtunut, ja tänne on tullut korkeammaksi tää koko setti. Ja tuolta poistettu takatoimia, tehtiin tästä vähän siistimän näköinen, mitä se oli silloin. Niin jos haluat tosiaan tulla tällaista toteuttamaan, rakentelemaan meidän kanssa, niin slinkograph.net on sellainen osoite, mistä pystyy hakea rakentajaksi. Ja mä en tiedä, onko siellä silleen, että siellä pystyy jotain kuvia lähettämään, mutta jos ei pysty, niin lähettäkää vaikka Discordissa mulle kuvia, että mitä te olette rakennellut, niin olisi kiva nähdä. Ja on hyvä, mutta ei ole javaa. Toi on paha kyllä, mutta okei. Mennään takaisin sinne kylät paikkaan ja katsotaan. Jos tosiaan haluaa, niin suosittelen oikeasti, koska meillä on tällä hetkellä aika suuria projekteja, mihin saatetaan tarvita yksi tai kaksi uutta tyyppiä auttamaan meitä. Ja se olisi tosi makeeta, jos joku sieltä pääsisi paikkaan. Toi hubi muistuttaa Stonehengeä. Jos oli alun perinkin sellainen idea, että se olisi Stonehenget, mutta sitten sitä piti siirtää vielä lisää, mutta okei. Loistavaa, loistavaa. Nyt me näyttää siltä, että meillä on meidän maailma taas valmis ja otetaan tästä nyt tällainen ja koska mä en tosiaan halunnut, että kaikki räjähtää. Te näitte yhden räjähdyksen, mikä oli itse asiassa hyvä. Ei tainnut olla muuta. Ei muuta. Kiitos. Mahtavaa. Niin se on hyvä, että näitte nyt räjähdykset ja se on tärkeintä. Mä oon superrakentaja. Hyvä. Ehkä se on helpoin, että pistätte Discordissa mulle suoraan viestiä. Pistäkää sinne sellainen hakemustyyppinen juttu. Siinä pitää olla muutama kuva sit myös. Jos ette tiedä, missä mun Discord löytyy, niin kirjoittakaa huutomerkki Discord nyt chattiin, niin mä luulen, että sieltä löytyy. Ei nettisivuilta ole mahdollista valita roolia, rakentaja, mihin hakee. Okei, no sitten laitatte suoraan mulle Discordissa viestiä. Mä tiedän, että nyt tulee ihan sairaasti viestiä. Mä haluan rakentajaksi, mutta se ei riitä. Jos siinä lukee pelkästään mä haluan rakentajaksi, niin mä en edes vastaa teille. Ja siis hei, tässä kohtaa hyvä sana myös. Mä en tuu vastaamaan varmaan suurimmalle osalle, jos niin se on sellainen, että mä en hyväksy sitä, tai siis jos ette pääse rakentajaksi, niin silloin mä en hyväksy sitä, tai silloin mä en edes varmaan vastaa, koska sieltä tulee sanotaanko kymmeniä viestejä. Ja niin sit kun mä katon ne kaikki, niin mä mieluummin vaan katon ne läpi, on silleen sori ei. No voi mä laittaa teille jotain, että sori et päässy. Ehkä te haluatte kuitenkin mä laitan, niin mä voin laittaa vastauksen teille. Nyt sieltä tulee vaan spämmiä siitä. Jos siinä on järkevä se hakemus, niin silloin mä vastaan. Jos siitä löytyy kuva ja jos siitä löytyy järkevä selite, että miksi haluais rakentajaksi, mitä osaa tehdä. Laittakaa siihen heikkoudet ja vahvuudet myös, koska jos se on vaan, että haluan rakentajaksi.fi, niin silloin mä oon silleen, että okei, en mä tiedä, haluuks mä. Me voitais tehdä joku kerta, jos te haluatte, niin me voitais tehdä sellainen, että mä menisin täällä näin kreatiiveen. Meillä on siis täällä näin hubista, täältä löytyy siis kreatiive. Niin olisiko se kiva sellainen, että me menisin joku kerta kreatiiveen niinku täällä näin. Slinkograftissa striimissä mentäis tänne näin. Sitten kun mä menen sinne, niin rakennettais siellä koko niinku tää striimiaja. Ja sitten mä menisin katsomaan, että kuka haluu tai sitten jos siellä on jotain, jotka haluu rakentajiksi, niin sinne pääsee helposti. Kuulostaisiko se sellaiselta kivalta jutulta? Voisi olla. Jos tosiaan, jos joku haluaa. Ei toki ole pakko, mutta... Tai siis niin, ei missään nimessä ole pakko hakea rakentajaksi, mutta mä luulen, että porukat haluaisi rakennella. Mä tarvitsin siihen sitten jotain rakennusideoita, teemoja ja muuta sellaista, niin niitä pitäisi toivoa totta kai, että mitä rakennetaan. Ja itse asiassa mä voisin kyllä valita joku sellaisen, mitä ehkä jopa tarvittaisiin, että sit voittaja pääsi suoraan jopa, sen rakennus pääsi suoraan jopa niin kuin käyttöön, niin se olisi aika cool juttu. Mutta ihan hirveästi juttuja. Joo, hyvä idea. Hei, mahtavaa kuulla. Musta tuntuu, että mä oon nyt sekavaa settiä selittänyt teille. Otetaan tuolta toi. Mä luulen, että nämä kaikki on niinku lahjoja mulle. Ole hyvä, Slinki. Jep. Sitten täällä on tosiaan lahja mulle. Slink on Ipeltä. Täällä on tällainen Featherfalling. Nättiin. Mulla ei itse asiassa ole Featherfalling, jota sitä voisin periaatteessa käyttää. Ja heitäis toi nyt tuonne noin. Ja mulla on ihan sairaasti tavaraa. Rakenna yläkerta. Jep, joo. Nyt pitäisi rakentaa kyllä vähän jotain, koska muuten kaikki kyllästyy. Et mikä juttu? Miksi ette tee mitään, niin tehdään nytten vähän juttuja. Ja tuu käymään lokkiluolassa. Ai niin joo, vai pitäisikö meidän käydä katsomassa näiden tyyppien rakennelmia, vai pitäisikö meidän tehdä jotain muuta? Pitäisikö meidän rakentaa mieluummin? Ehkä mä rakennan mieluummin nytten, koska toisaalta nyt olisi hyvä aika kyllä mennä katsomaankin. Mut en mä kyllä halua. Kumpi me tehdään? Oi voi.
En tiedä, laitettiinko kuvaajalle bännit? Mä en tiedä, mä olettaisin, että kyllä. Jos se ei laitettu, niin se olisi vähän hassu. Mutta joka tapauksessa... Kyllä mä luulen. Vaaleapahto tähtäilee mua mielenkiintoisesti. Mulla ei ole ikävä kyllä mitään asetta, millä mä voisin lyödä sitä, mutta... lyön sitä sitten tällä, ei onnistu. Kukka, nätti. Ilmari, nätti. Okei. Nonni. Katon rakennelmia. Mä voisin käydä katsoa niitä jo. Mä teen tosta nopeasti ton katon. Siinä on pieni sellainen reikä, niin mä teen sen nyt ainakin valmiiksi. Sitten kun me saadaan se tehty, niin sitten me voidaan katsoa tota muuta asioita. Eli laitan tuon noin. Tässä on tää kohta, mikä on vähän rikki. Mä oon kuullut, että tästä pystyisi menemään mukaan tälleen, että jotenkin tälleen. Mutta ei pääse. Voi. Oon täällä sun luona, sanoo joku. Pelottavaa, jos joku on mun luona. Katsotaan, ei oo mun luona ketään. Ei oo mun luona ketään, ilkeä hämätkin mua. Okei, mennään tästä näin nyt ja laittaa tuon noin. Ja sen jälkeen mä en pääse tonne ylemmäs muuta kuin tolla tavalla. Ja me tullaan tää tosiaan tekemään nytten tää katto, mikä jäi viimeksi kesken. Niin tehdään se nyt ainakin valmiiksi. Ja katsotaan sitten tosiaan muita juttuja. Eli tosiaan, tää on aika simppeli. Tää on aika simppeli systeemi, miten tää toimii. Eli tuon tulee tolleen sitten. Toi pitäisi ottaa itse asiassa varmaan pois jopa. Tästä lähtee itse asiassa hiukan pois. Tästä tuleekin mielenkiintoista, millainen tästä tulee. Eli tolla tavalla. Sitten sen jälkeen tulee tuon kohtaan. Sitten nousee tähän näin ylös. Jonka jälkeen mä otan tästäkin pois tavaraa tällä tavalla. Ja tästä tulee itse asiassa ihan nätti. Nätti systeemi. Eli tuon tulee tollanen. Tuon tulee noin. Tuon tulee tolla tavalla. Paitsi että, halutaanko metsää tolleen? Joo, tästä tulee nähty tolleen. Sen jälkeen tähän näin. Sama juttu tonne noin, upsista, tuohon tuli nyt vahingossa. Tolleen otetaan se pois, laitetaan, tuohon pitäisi tulla keskellä jotain, mutta se voidaan kohta laittaa. Ja otetaan toi nyt pois, käydään hakemassa meille vielä tosiaan tuolta noin ekstra tavaraa. Vitsi, mä en luule, että se on tää kohta, mutta se onkin tää. Niin, me tarvitaan muutama tällainen. Tästä näin, niin otetaan noita kanssa, niin ehkä noiden kanssa me pärjätään. Ja muistakaa, varastamisesta jää kiinni, joten ei kannata varastaa. Katsotaan, COI, katsokaa tästä näin. Slinko on vienyt sieltä, Mr. Kepponen on lisännyt sinne. Okei, siinä on lisätty ja sit se on poistettu. Okei, mielenkiintoista. Mielenkiintoista, mutta tosiaan, jos haluatte nähdä, jos te luulette, että teiltä on kadonnut jotain Slingo Craftissa, niin jos te kirjoitatte kautta COI, niin te näette, että kuka sieltä arkusta on jotain vienyt, ja jos on tosiaan ollut joku griefaaja, niin sitten tiedätte, että okei, hei, nyt ilmoitetaan tästä sitten Slingo Craftin ylläpitoon, ja sitten te ilmoitatte, niin no, sittenhän homma menee kuule hoitoon, ja siitähän tulee hyvä juttu, joten kannattaa tosiaan käyttää tota hyödyksi, koska se on mahdollista. Mahdollista käyttää sitä hyödyksi. Mä tein tohon tollasen hassun nytten, joten laitetaan tosta noin nytten toi loppuun. Ja otetaan tää viimeinen tolla tavalla, niin saadaan toi katto nytten näyttää oikealta. Toi näyttää kyllä vähän hassulta, että se meni vähän pitkäksi. Otetaan siitä pois toi, ja ehkä toikin voi ottaa pois. Joten joo. Okei. Miksi ne on jäänyt kiinni? Jääkö? Niin, ei kaikki jää kiinni, jos on oikein ovella, mutta ei kannata olla ovella. Siinä käy vaan huonosti. Jossain vaiheessa siinä kuitenkin niin joku huomaa ja sitten saatkin ongelmissa. Joten laitetaan tähän näin nytten tolla tavalla. Noin, ja sama juttu tälle puolelle. Tästä näin. Niin, tästä tulee erittäin loistavaa. Eli tuon noin laitetaan tollanen noin. Ja sitten katso taas, noin, mahtavaa, toi hyvä. Ja otetaan tästä sitten pois näitä. Ja onko mun modissa hakemus nähty jo? Todennäköisesti jos sä oot lähettänyt sen noin kuukausi sitten, niin sit se on varmaan nähty. Mutta mä tosiaan en kyllä silti mene takamaan kaikille, että onko nähty vai ei, koska mä en tosiaan tiedä sen enempää. Mutta väittäisin, että jos kuukausi sitten on lähetetty, niin silloin se on nähty. Jos 2 viikkoa sitten on lähetetty, niin mä luulen, että todennäköisesti se on nähty, mutta sitä aikaisemmasta mä en osaa sanoa. Jos olet lähettänyt sen viime viikolla, niin en osaa sanoa, onko sitä nähty vai ei. Ja tosiaan, nekin on sellaisia hakemuksia, niin tuskin kaikesti vastaa, koska niitä tulee vielä enemmän ja se on vaikea vastata, koska ne tulee sinne Slingocraftin nettisivuille, niin jos siellä ei ole esimerkiksi kaikki nimi oikein tai muuta sellaista, niin se on vähän vaikeampaa. Ja mä laitoin eilen. Okei, jos on eilen laittanut, niin mä en usko, että sitä on luettu vielä, tai ainakin antaisin sille 2 viikkoa ennen kuin miettisin, että onko sitä nähty vai ei. Ja hei, kukkanen, vau, joku varasti sen tuolta. Hetkonen, miten sä oot voinut saada...
Miten se on voinut saada irti jotain tollasta? Mä en tiedä. En tiedä. Käydä katsomassa, katsotaan sitten. Kuka on koskenut minun kukkaseeni? Sen selviää COIin kanssa. Tästä näin. Hups, ei ku joo. Tosta näin katsotaan. Enderman otti sen. Jaha, okei. Enderboy vei sen. Kiva. Okei, Potted Dangle on. Kiva, kiitos. Ei se mitään. Hetkinen, mitä tässä on tapahtunut? Kuka tän on tehnyt tänä? Enderman on tehnyt tänkin tänä. Tonkin on tehnyt Enderman. Toi nyt ei haittaa. Toi nyt on hauska pieni pränkki. Toi on harmiton sinne, että tossa voi vaan kerätä noi pois, mutta silti. Come on, nyt totona niin. Keskittykää olennaiseen. Eli toisin sanoen siihen, että tehdään näitä juttuja. Enderboy on kunnon varas. No niinpä, mikä juttu. Kunnon Enderboy. Vie aina kaikki jutut. Mä oon kuullut kans, että se vie crashblockkeja ja muuta sellaista. Mä ajattelin, että mä tekisin tuon sellaisen pienen fence-jutun. Joten katsotaan miten se toimii. Eli otetaan joku mun katolla kuulemma. Ai, en mä usko siihen. En mä usko, että se on mun katolla. Jos oot täällä, niin tuut näyttäytymään, niin sit mä uskon sua. Ihan kun se olisi just hypännyt alas, ei se hypännyt. Oh, vitsi mä säikäni. Kauheasti väkeä, ei oo todellista. Tyypit, tää on mun koti. Tulkaas nyt kaikki jäsenet, ketkä on täällä näin katsomassa, niin tulkaa tänne näin. Mulla on teille näytettävää. Tää on tärkeä asia. Jos et oo nähnyt tätä, niin tää on todella tärkeetä. Tää pitää tietää nimittäin. Tulkaas katsomaan. Kaikki, ketkä liittyy tänne, niin heidän on tärkeää muistaa, että sääntöjä on noudatettava. Täältä tosiaan sääntöjä löytyy. Täällä on sääntötaulukko. Täällä lukee, kaikki farmit ovat yhteisiä. Niitä ei saa kuitenkaan tyhjentää täysin. Jokaisella on oma koti. Antakaa kotona oleville kotirauha. Antakaa kotirauha, Vilsku. Mikset? Eikö sä oot kyllä antanut kotirauha. Joo, mutta säkin oot antanut. Revilotto, sä et oo antanut kotirauhaa. No, sekin aika hyvin kyllä antanut. Mikä täällä on? Kattukaa. Wow! Vitsi, tänne on rakennettu kunnon palatsi. Tää on nätti. Ai että näyttää hyvältä. Okei, ei mennä katsoa sen enempää. Me tiedän joku kerta sanoa kunnioitettu Kaisus. Eikö sä käytäkään? Sinä! ADHD-laama. Muista lukea säännöt. Onko täällä jotain muuta? Älä rakenna dirttaloja. Kyllä on tarkoitus olla hieno. Älä päästä ei-jäseniä kylään. Jep, toikin pitää muistaa. Älä koske muiden chesteihin ilman chestin omistajan lupaa. Maatilan eläimifarmit yleisessä käytössä. Jep, just nää kun muistatte, niin kaikki on hyvin. Parkour-videon deskissä on tosiaan jo parkour-ohjeet, jos haluu ladata sen kartan. Kertokaa muuten, haluisitteko te näin, me pelattaisiin jotain parkour-karttaa striimissä? Oisko se sellainen kiva juttu? Mä kirjoitin osa noista jutuista. Hyvä, mahtava kuulla Vilsko, että sä kirjoitit niitä, on sun katolla. No ei elämä, jos sä oot siellä katolla, niin kuule, katsotaan. Ei se oo siellä, se on pränkkää mua, näettekö? Näettekö mikä pranksteri? Ei se on mun katolla. Ei näy ketään. Aha, okei. Kautta ban alaviiva mrcerus 1h. Noin. Haha! Sinne meni. No, eipähän näy sitä enää hetken aikaa. Joten, se oli hyvä. Bännäsin yksedin. Oisko se hyvä otsikko mulle tähän näin? Tähän näitä video vai mitä mieltä ootte? Katsotaan nytten. Ilmari jakelee pois kukkia, jota mä sille annoin. Voiku sepä, että te jaatte iloa maailmaan yhdessä. Kahdestaan. Joo, en mä sano sen enempää. Se on kiva kuulla. Kiva kuulla, että jakelette kukkia. Joten jatketaan tänne päin ja laitetaan tähän näin 1, 2, 3, 4, 5. Mä tiedän, että toi on vähän hassun värinen toi, mut mä luulen, että toi on ihan nätti tollanen. Kertokaa mitä mieltä olette siitä. Ja Naksu, luitko sä ne ohjeet? Mikä juttu? Onko nolla Naksu edes? On se sentään konna, joten konna, nyt muistat. Muistat, että pitää pysyä jossain. Toi aav kuudosti niin odota. Mä vakoilen sua koko ajan. Vakoilin. Joo, kyllä mä oon nähnyt, että sä oot tuolla jossain ollut, mutta tuolla saa olla tolleen. Kua ei oo niinku koko ajan mun edessä. Toi on ok, toi palosammutin vai mikä se nimi oli? Vahtoleipä. Mikä se oli? En mä muista. Vahtoleipä. Ei vitsi, mun on pakko käydä katsomaan, mikä se nimi oli. Kyllä mä sen olisin nähnyt jostain muualtakin, mutta käydään kurkkaamassa. Ei mä bännä sua, älä pelkää. Mä vaan haluan nähdä sun vaaleapahto. Joo, ei se ollutkaan pahtoleipä, vaan se olikin kahvi. Kahvit on vaaleapahtoa, jos joku ei tiennyt. Siitä on erilaisia asteita, niin joo. Ei ollut pahtoleipä. Voi.
Okei, tiedoksi, että Mr. Cerus kertoi mulle, että susi on päästänyt. Joo, pitää muistaa toi, että totana, niin, tonne vois kirjoittaa muuten. Siis toi tulee olemaan kyllä myöhemmin sellainen juttu, että se ei ole ongelma, mutta tällä hetkellä kun se on ongelma, niin tännehän vois kirjoittaa, että katsotaan lukeeks tällä hetkellä. Älä päästä ei-jäseniä tänne. Kyllä on tehty jäsenille. Loistavaa, loistavaa työtä. Joku sen onkin hoitanut jo, joten ei mitään hätää. Kaikki hyvin. Ei tarvikaan kirjoittaa yhtään mitään. Mä en oo hyvä kirjoittaa, niin se on hyvä, että joku muu hoitaa sen mun puolesta. Ja tota no niin, ups, mä pääsin tonne. No, mä olen tänne. Noi, loistavaa. Minne meidän pitäisi tehdä portaikko? Nytten kysymys kuuluu. Minne tulee portaikko? Koska nytten tässä on sellainen tilanne, että jos me tehdään tää nyt tähän näin tälleen jännästi, niin onks tää hirveen korkealla tää kerros? Vai tuleeks tossa sopivan kokoinen kerros? Onks, pitäisikö toi olla matalammalta ilmeisesti vai onks toi hyvä? Mä ton säännön kirjoitin. Hyvä. Mahtavaa. Periaatteessa ton voisi tehdä silleen, että tää olisi hiukan matalammalla. Mutta jos teidän mielestä on hyvä, niin sit se on jo hyvä. Mä ajattelin, että tekisit silleen, että laittais tohon noin tolleen. Ja tänne näin sama juttu. Noin, op, joo, moi. Kiitos raketeista, kiitos. Mä meinasin jo kikata sen, mutta okei. Ei tule mitään ulos. Mä unohdin sen kysymyksen. Niin mä ajattelin, että tässä voisi tehdä yhden asteen matalamman, tai siis silleen portaan matalamman. Eli tässä tulisi silleen, että ottaisi tää pois, ja itse asiassa laittaisi niinku... Tohon käytännössä tulisi näin, tällä tavalla. Niin tosta tulisi portaat alemmas, ja sen jälkeen tässä olisi niinku parveke. Ja tää puoli voisi olla periaatteessa samalla tavalla melkein jopa. Toki sen voisi laittaa kyllä yhden taaksepäin, jonka jälkeen sitten siitä tulisi nätin näköinen, eli otetaan toi pois. Ja sitten tosiaan tehtäisiin silleen, että haetaan täältä näin. Mä tarviin 1, 2, 3, 4, 5 noita. Kyllä. Joten haetaan viidet portaat. Katsotaan. Tuolta tonne mennään, joten katsotaan. Katsotaan. Kysymys oli, tuleeko tästä liian korkea? Ja suurin osa vastasi, että tulee. Hei! Hyvä, te olette samaa mieltä mun kanssa. Eli liian korkealle menee toi, jolloin me halutaan, että se on asteen matalampi. Mutta pitää muistaa, että on tärkeää, että oikeasti huoneessa on kuitenkin korkeutta. Mutta toi korkeus, mitä mulla oli, niin se oli ehkä hiukan liian korkea, kun tää on muutenkin aika korkeat nää. Mutta hyvä, että te olette samaa mieltä mun kanssa, koska se olisi ikävä. Se on aina ikävä, kun te olette eri mieltä. Ja mä oon silleen, no, mut pitäisikö silti tehdä? Ja sit mä itken teille, mitä varten mä teen sittenkin sen, vaikka te sanoitte, että ei. Joten hyvä, että te olette kerrankin samaa mieltä mun kanssa. Noin, mahtavaa! Sitten katsotaan, otetaan täältä nyt pois toi, ja sen jälkeen tää on ihan ok täältä näin. Tää pitäis kyllä täyttää tällä, joten mä en tiedä, miksi mä otin sen pois, joten laitetaan tähän nyt vaan tällä tavalla, noin. Niin, se on loistavaa, ja sit meidän se korkeus tuleekin tosiaan tähän korkeuteen, jolloin sit se on varmaan ok. Sit mä en halua, että se on kuitenkaan tol korkeudella, mitä mulla tässä on. Niin toi on aika ok. Hetkones Lincoln. Eikö mistä Lincoln sai... Mitä? 500 asset? Mikä mun ballaan se on? Ball. Kautta ball. Mulla on nolla. Mistä Lincoln sai? Onks siellä joku balls Lincoln sitten? En mä tiedä. Mutta... Kuka sä oot? Ei, älä epänni mua, älä tee sitä. Okei, en mä tee mitään, sori. Vitsi, noi kyllä hämmentäviä noi tyypit, kun ne tulee tänne näin vaan selittää jotain ihan outoa kukkujuttuja silleen. Sillä tavalla. Ja katsotaan, perustamisen, jaa, kyllä ehtii sen perustamiseen, juu. Mä ostin oikealla rahalla slinkoineja, kuulostaisiko se sellaiselta, haluisiko porukat ostaa oikealla rahalla slinkoineja, koska sitä voisi tehdä, silloin te saisitte kylän. Oikeastaan mä luulen, että siitä tulisi jossain kohtaa, jos me tehdään, niin ei mitään sellaista, että niitä slinkoineja saa oikealla rahalla, mutta kyliä voisi ostaa oikealla rahalla, jolla sä pystyisit kaverin kanssa perustamaan ihan oman kylän, mutta sit kun se tulee oikeasti toimintaan, niin sit me vasta tehtäis se. Eli sit kun se on siellä, niin sitten tosiaan se toimis silleen, että sinne ei oikeasti pääsisi ketään muuta kuin ne, ketkä on siellä kylässä juttuja. Kuulostaisiko se järkevältä? Kukaan ei varmaan kuunnellut mua, mutta ei se haittaa. Musta tuntuu, että porukalle ei ole niin väliä, että onko se oikealla rahalla vai ei, koska te pelaatte kuitenkin niin paljon, niin ei silloin mitään merkitystä. Noilla on orkesteri tuolla kuulemma. Cool, nätti kuulla. Kiva kuulla, että teillä on orkesteri siellä. Miks mun talon edessä on tää orkesteri? Kuunnelkaa. Mikä juttu?
No niin lapset, sit loppu. Noin. Mahtavaa. Huhhuh, oli se kyllä. En kuunnellut, siis hä. Toi on hyvä vastaus. Itekään tiedä, mikä oli kysymys enää, niin ei se haittaa. Se kysymys oli se, että haluaisitteko te, että ois... Okei. Niillä on pian konsertti, älkää välittäkö siitä. Tosiaan kysymys oli siis se, että olisiko se hauskaa, että niitä pystyisi niinku ostamaan oikeallakin rahalla, jolloin se olisi vähän niinku ostaisi oman serverin, mutta siellä olisi kaikki jo valmiina, joten ei tarvitsisi alkaa säätää mitään muuta. Niin se oli se käytännössä se kysymys, mutta... Mutta joo, ja pääsis samalla pelaa Swingocraftia ja pääsis niinku sais hyödyt, mitä sulla itelläs on täällä jo, jolloin tosiaan se olisi kans kiva juttu, mutta joo, menis soittaa orkesteriaan muualle, jep, samaa mieltä. Pitäisikö mennä tänne nurkkaan se meidän portaikko? Voisi tässä sellaisen kierreportaan, mikä menisi ylös. Ja käytännössä itse asiassa, joo, tää on hyvä paikka sen takia, koska täältä menisi sit kans kierreportaat ehkä jopa alaskö? Mä oon aika varma, että täällä on alhaalla jotain. Joo, tonne me halutaan mennä, joten kyllä, tää on loistavaa. Tänne menee kierreportaat, mutta ne miten ne menee, niin se selvinnee kohta. Mainoskatkon jälkeen tuli muuten mieleen. Hetkonen, mun on ihan pakko testata, tosta tuli vaan mieleen. Onko niin, että kun täällä on livessä tällainen nappi, missä lukee, että lisää mainos, mä luulen itse, että se toimii silleen, että kun mä lisään sen, niin se toimii vaan sit, kun se tulee jälkitoistona. Mutta, et se ei tule niinku livessä. Mutta. Testataan. Tuleeko teille mainos? Pistäkää kommentti, pistäkää nyt chattiviesti. Tuleeko teille nyt mainos? Mainos lisätty. Mä luulen, että se on silleen, että se tulee vasta sitten, se menee silleen, että se ei ole livessä. Ei tuu mainosta. Jep, mäkin luulen, että se on silleen, moi. Moi. Joo. Ei. Okei, suurin osa sanoi ei. Mä arvasin, että se toimii sille. Nimittäin, että Savasta jossain kohtaa puhuu siitä, että se haluaisi käyttää niitä, mutta se kuulostaa vähän tyymältä, mutta kun pointti oli se, että se ei edes ole mikään juttu, mitä voisi tehdä, joten ei se toimi sille. Saanko mä sen? En sano millekään. Minkä pois mun kotota! Niin, ja silleen, kiitos. Okei, ei tullut mainosta. Mahtavaa. Mitä ei? Mainoksista puhuttiin. Slinkonille. Ai niin, täällä oli tää. Jotain mä nyt tarvein. Ai niin, crafting-pöytä. Mä otin sen pois, niin se oli huono juttu. Noin, mahtavaa. Mulle tuli mainos. Mutta ei oikein. Jollekin tuli mainos. Mielenkiintoista. Tuli mainos. Okei. Mulla vaan lagas, mut ei tullut mainosta. Okei, hämmentää. Tuli. Okei. Portaikko pitäisi tehdä. Me voitais tehdä se kvartsista, koska meillä on kvartsia niin sairaasti. Joten otetaan sitä ja tehdään siitä. Ja se miten mä ajattelin, että me tehdään se laama. Mitä sä teet täällä? Oot sä vienyt multa nyt jotain? En mä usko, että sä oot vienyt multa mitään, mutta... Mutta ainahan se on hyvä tarkistaa. Ei näytä siltä, että multa olisi mitään viety. Joo. Ei oo viety mitään. Hei, sä oot taas täällä. Sä ihme. Lokki. Me ulos tai mä potkisit ulos. Noin. Hetkonen. Tästä puuttuu ovi. Voi elämä! Kaikki minulta puuttuu, Hyvin meni toi oven sulkeminen naama edes, kun ei sillä ollut edes naamaa, tai ovea, tai kumpaakaan. Ei ole naamaa eikä ovea. Voi. Olisiko aikaa puhua? Ei mulla nyt aikaa puhua kenenkään harrastuksista yhtä. Mitä? Aha. What? Mitä? What? Mitä tapahtuu? Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Ei oo todellista. What? Nyt ne on kaikki mulla. Okei, hämmentävä. Tuohon noin. Okei. Nyt on kaikki ok. Ette tuu mun taloon. Noni, mette pois. MC Pingviini. Voi ei, tänne tuli taas joku toinen. Mä en usko, että toi on tyyppi, ketä haluais. Pistetään silleen, että kautta spawn. Ja sitten siihen MC Pingviini. Noin, Pingviini lähti pois. Ehkä? Oliko pingvinäs? Hei, Enderman, ihan oikeesti, mä voin kyllä sutki heittää tonne spawnille. Heitetään sekin nyt ihan nopeasti. Hei, sinne meni. Joten, joo, mulla ei nimittäin ole lapioa nyt, on se tässä näin, mutta en nyt jaksaisi alkaa säätää lapioimaan kaikkea, kun mulla olisi tässä vähän tärkeämpääkin tehtävää kuin teidän lasten sotkujen siivoaminen, vai miten se menee? Mä luulen, että se on jotenkin silleen. Okei, noin. Hyvä, mahtavaa. Otetaan noin nyt ja katsotaan mitä tästä oikein tulee. Jos liitin disconnaksi, niin unban, niin joo, sä saat unbannit, jos sä liitin disconnaksi, koska noi bannit oli syystä, että sä olit täällä. Joo, kyllä sä saat unbannit, jos sä liityt. Joten katsotaan.
Mä mietin, että tuleeko tähän niinku nyt, voi vitsi, kun tänne tulee väkeä samaan kohta noin. Ja sit mä laittaisin niinku tohon noin seuraavaksi, tohon tulis niinku siis läpi. Ja sit tohon tulis sitten tällainen, paitsi nyt se menee hassusti. Nyt se menee tosi hassusti, kai? Ehkä? Joo, tää menee tosi hassusti. Ei tälle, ei tälle! Me halutaan se menevän oikeasta kohdasta ja silleen, niin sit se on ihan ok. Ja tota, katsotaas nyt, en mä voi tuolla, että tollasta mun tarvitsisi olla slabi. Slabi, tehdään muutamat slabit noista, kvartseista, niin sit se toimii hyvin. Joten käydään hakemaan täältä näin, tosta noin, niin tehdään meille slabeja ja heitetään nyt tätä puutavaraa pois, jotta meillä ei tosiaan koko ajan hirveästi roskaa inventorissa. Ja otetaan tosta noin, itsellemme 3, 4, 5, 6, 7, 8 slabia. Toisaalta mä en tiedä, tarviiks mä släbejä, kun mä pystyn tekemään se silleen myös, että mä tekisin se vaan niinku tästä portaikon ylös silleen fiksusti, niin sekin toimis. Toi pitää ehkä ottaa tosta pois jossain kohtaa, niin taisin mä tein sit toisinpäin vaan nää portaat. Slinko on! Mitä lila nugetti? Eikö lina nugetti? Kerro mitä sulle kuuluu. Mitä mä sain adventsementin? Nice! Okei, okay, katsotaas. Tehdään silleen, että ehkä mä teen niin, mä laitan tuon portaan. Sen jälkeen tää tulee uusi porras. Joo, mä luulen, että se on järkevin tää niillä portailla pelkästään. Niin se on, siitä tulee hienomman näköinen. Koska muuten siitä tulee tosi outo. Ja se ei oo kiva, että se on outo. Niin tehdään sillä tavalla, että otetaan noin tuolta noin. Ja sen jälkeen, please, nyt tyypit. Ei oo enää, kiva juttu. Noniin, väistäkäs nytte. Oli, muistatteko te, mä pystyn heittämään spawnia oikeesti kaikki, ketä oikeesti tekee tollasta, koska muuten ne on koko ajan tiellä. Nyt lentää niinku yksi kerrallaan lentää. Ilmari 777, kukas? Tää on nollanaksu. Kattokaa, kun ne pääsee takaisin kyllä, mutta kuhan vaan heittelee ne nyt pojas hetkeksi aikaa, koska se on ihan hauskaa. Noin, mä ajattelin nyt tällainen portaako, mä luulen, että tää on ihan hyvä. Tää pitää vaan laittaa sit tosiaan tällaisia juttuja tolla tavalla ja tolla tavalla, niin silloin sit tulee hyvä. Ja sitten menee alas samalla tavalla, niin joo, toi on hyvä. Haluatko kuulla vitsin? No kerro ihmeessä vitsi, vitsit on aina hauskoja. Vitsit on aina hauskoja, kunhan ne ei oo mitään sellaisia liian, miten se nyt sanois, liian tyhmiä vitsejä, sanotaan niin. Niin tästä tulee tosiaan sit portaikko alaspäin, tosta noin, tolla tavalla, otetaan toi pojes, ja se menee niinku tänne päin, noin, ja sitten se jatkuu tästä alaspäin, ja vitsi, meidän pitää mennä tonne alas, joten otetaan nyt tarpeeksi noita portaita, että päästään alas asti, eli 2, 3, 4, 5, 6, tolla tavalla, noin, niin eiköhän noiden kanssa pitäisi päästä tonne oikeaan paikkaan, ja mun iskä sanoi, että saan liittyy 30 minuutin päästä, okei, mut me lopetetaan sitä ennen, mutta siis jäseneksi pystyy liittymään, vaikka mä en striimaa. Mutta voi olla, että edut niin kestää hetki kauemmin saada sen, koska mä en itse oo silloin paikalla. Mutta ei se haittaa. Mä kyllä sitten lisäilen ne varmasti ja silleen, ja sit saa sitten kyllä ne etuudet varmasti. Ja toisaalta 30 minuutin päästä ollaan jatkoilla, joten jos sulla on Discord ja sä liityt jäseneksi, niin pistä ihmeessä sit Discordissa viestiä mulle, että hei, liityin jäseneksi. Ai niin joo, paitsi että siellä on 100 viestiä nyt niistä rakennusjutuista. No, joka tapauksessa pistätte viestiä jotain hauskaa, niin se on hyvä juttu. Ja katsotaan sitten, tosta päästään tänne näin, tällä tavalla. Voisin liittyä nyt, jos haluisin. Totta, moni varmasti voisi liittyä, jos haluais, mutta kun ei halua, niin ei liity. Tai siis, toki sekin on eri asiat. Toki varmasti monet siellä haluaa liittyä, mutta jos ei sit pysty, niin se on eri asia. Mutta mä luulen, että monet kyllä kans pystyy, jos vaan haluais, mutta ei vaan halua, niin ei se haittaa. Se on myös ihan hyvä päätös, että säästää rahat. Ei oo multa pois se, että te säästätte rahaa. Suosittelen säästämään. Sanotaanko näin. Tuolla tavalla, niin toi on nätti, se jälkeen tästä pääsee tosiaan tolleen. Ton voisi laittaa ehkä toisinpäin, niin sit se olisi nätimmän näköinen. Ehkä mun mielestä toi on hienomman näköinen, että se on tolleen hauska. Ja sama juttu, mä en tiedä, että laitanko mä täällä, niin miten päin. Tos mä laitan noin päin, joo. Niin nyt tässä on tosiaan tällainen kiva kierreportaiko. Toi pitää siirtää vaan nyt pois jossain kohtaa. Sitä pitää vähän siirtää jonnekin järkevämpään paikkaan. Mä voisin tehdä tonne alas jonkunnäköisen varaston tyyliin, jos mä haluaisin. Mut kun sekin on vähän sellainen, että en mä tiedä, tarviinko mä mitään sellaista. Ja noi kierreportaat piti mennä nyt tonne yläkertaan, ne itse asiassa menee, joten mä voin ottaa tän tästä pois. Jonka jälkeen loistavaa, me saatiin ainakin kierreportaat, jos ei mitään muuta. Ja niin katsotaas nytte. Täällä on kyllä tyyppejä, ketkä koko ajan pomppii täällä näin, mutta ei se haittaa. Sellaista sattuu. Katsotaan.
Katsotaan, katsotaan. Otetaan täältä vielä släpejä, niin tehdään meille se släpi-juttu, niin se on hyvä juttu. Eli tehdään se tolla tavalla. Ja otetaan toi, noin. Ja juostaan tänne näin. Mä tiedän, että yksi kaveri on tossa näin, mutta kun se ei ole mun talossa, niin se on ihan ok, että se on tossa noin. Ja tota, hetkonen, mitä täällä tapahtuu? Täällä on vaan laavaa nytte. Oh, mä en tiedä, onks tässä niinku tää. Tää näyttää kyllä todella turvallisuus. Ah, se onkin jo pois se laava, mutta silti näyttää turvallisuusriskiltä, joten en sitä hyväksy tänne näin. Koska kridistriimi, en tiedä, sitä taisi tulla just viime viikolla, joten sen takia sitä tuli. Hei, Valle Huurinainen liittyy chatkonnaksi. Tervetuloa chatkonnaksi. Mahtavana uusia jäseniä. Ja tota noin niin. Nätti. Tervetuloa konna perheeseen vai miten se menee? Hetkonen! Nyt mulla on kahdella eri tasanteella. Voi vitsit! Nyt taas tota noin niin. Slinkon ei selkeästikään ollut hereillä, koska mikä juttu, en mä nyt ymmärrä. Pitäisikö mun nostaa tota? Pitäis varmasti. Okei, nostetaan. Se itse asiassa ei oo vaikeeta edes, joten tehdään se. Tehdään se tässä kohtaa ja oi vitsi, mitä toi tekee taas täällä? En mä ymmärrä. Mitä mä etin? Mä etin tätä. Noniin, otetaan tästä näin kaksi nimittäin porrasta, jonka jälkeen me mennään tänne näin nopeasti ja katsotaan, että mitä siitä oikein tulee, kun me saadaan toi laitettu. Mä laitan tän nyt tän lattia valmiiksi ja sit tästä tulee hyvä, koska mä nyt haluan saada jotain tässä striimissä aikaisemmin. Mä en sano mitään muuta kuin sen parkourin pääsi ja sain sieltä muuten lootboxin. Yeah. Mun mielestä siinä on joku sellainen juttu, mä en ole täysin varma onks siinä, mutta mä luulen, että siinä on joku sellainen juttu, että että niitä saa tietyn väliajoin aina lisää, joten kannattaa tsekkailla sitä aina silloin täällä käydä katsomassa. Ja katsotaan nyt, tehdään tää valmiiksi, tästä tulee ihan loistava. Noin, ja sen jälkeen katsotaan tästä näin. Ja mä luulen jotenkin, että on sellainen tilanne, että noin. Mä luulen, että on sellainen tilanne siis tosiaan, että mun pitää nää reunat kuitenkin jättää niinku tolla sprusella. Ainakin mä kuvittelisin niin, mutta mä en ole täysin varma. Lisää materiaaleja? Mä itse asiassa tarviin kohta varmaan lisää materiaaleja, mutta en kyllä vielä. Mulla on kyllä vielä varmaan todennäköisesti tarpeeksi, mutta sehän näkee sitten, että miten siinä käy. Miten olisi 45 euroa yksi kyläyhteisö? Mä luulen, että se on enemmän silleen, että se on joku kausimaksutteinen, niin kuin oikeastikin noi servot on, koska jos se olisi tollanen, niin sit siinä on se ongelma, että en mä muista mikä siinä ongelma. Niin on se, että jos me joskus suljetaan ovet, niin miten se sit menee? Kuka saa valittaa, kenellä on oikeus valittaa siitä, että ne on sulkettu ja silleen. Niin en mä ajattelin, mä olisin tehnyt tää eri tavalla, mutta en mä teekään. Tää on ihan ok tolleen, mitä se oli. Noin. Ja voi vitsi. Toi kaveri kyllä nyt saa mennä kikatuks välillä. Nolla, noin. Niin jos toistamiseen joutuu potkimaan pois, niin silloin tulee kikit. Ja sitten jos joutuu vielä niin kuin sen jälkeen monta kertaa väkeä heittää ulos, niin silloin ollaan lähempänä jo sit bännejä, mutta katsotaan sitä myöhemmin. Mä toivon, että kukaan ei bännejä saa sitä varten, että se on striimissä munkaan täällä näin, joten joo, okei, jos tarvit, mulla on oaki ja kaikkea muuta ja silleen, okei. Sitten tuolla on toi kaveri tosiaan, laitetaan sille myös silleen, että laitetaan tosta noin tolleen ja Ilmari noin. Mahtavaa. Se on vaikea tietysti, että Ilmari on pyytänyt nyt monta kertaa, että saisiko oikeudet takas, mutta juttu on se, että ei se oikein toimi silleen, että jos se muutenkin rikkoo sääntöjä, niin vähän vaikea saada. MC Pingviini esimerkiksi on sellainen, ketä ei edes kai oo niinku täällä niinku kuuluis olla, joten se on vähän vaikea spawn. Ja MC Pingviini noin, joten tehdään tolleen. Ja sitten jatketaan, eli saadaan tää nytte toivottavasti videoin valmiiksi. Haluatko nähdä taikatemppuun? No näytä taikatemppuun, jos niin se ei ole mikään sellainen, mistä kukaan satuttaa tai kentään kiusataan tai muuta sellaista. Niin se olisi ihan hyvä syy. Mä taidan tarvita spruseen muuten kohta. Spruset loppu vai miten se menee? Niikokki sanoi sen videossa silleen, koska siinä loppu kaikki spruset. Joten joo. Okei, tästä näin tällä tavalla. Noin, ja niin vitsit, okei. Kattokaa nyt, kun nää kaikki tulee tänne näin tälleen vaan. Easy player. Tosta noin.
spawnille, hei hei. Ja otas täältä nyt, tuolta saatiin tollasta, onks meillä vielä oakkia. Oakkia me tarvittaisiin ehkä, tuolla on oakkia, jes. Sitä meiltä löytyy, otetaan sitä muutamia tästä näin nytten tolla tavalla. Ja sen jälkeen heitetään tänne näin nytten muutamia, ei tonne, mitä mä teen? Tänne näin muutamia tolla tavalla, noin. Ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. Eli miksi mun liittymistä ei näy? Mahdollisesti jos sä tilasit kanavan, tilaaminen ja liittyminen on kaksi eri asiaa, joten jos sä oot liittynyt, niin kyllä sen pitäis näkyä, se menee varmaan silleen, että sit vasta kun se, mä en itseasiassa tiedä, mitä toi edes menee. Turhaan mä yritän päteä ja selittää, että miten se menee, koska mä en tosiaan tiedä, koska se on YouTuben tarjoama palvelu, se liittyminen, jos se ei toimi, niin se ei kyllä pidä paikkansa, että se ei toimi, kyllä se toimii, luottakaa muuhun. Ei oo pakko luottaa, mut saa luottaa, jos haluaa. Tehdään se nyt sillä tavalla, että laitetaan nää tällä tavalla tolleen näin. Ja sit sen jälkeen, kun me saadaan noin tehtyä, niin sitten tehdään tästä näin tällä tavalla noin. Ja sitten tästä on nyt mennyt tää. Siinä on jo, mä luulen, että siinä on sellainen juttu, että välillä se maksutapahtuma ei jostain syystä rekisteröidy tai jotain sellaista. Tai siis sitä, että koska mä oon kuullut monet on valittaneet, että hei, että miksei mulla ole jäsenyyttä, vaikka niin me ostettiin se. Ja sitten hetken päästä tulee kertomaan, että hei, ei mulla ollutkaan ostettu sitä. Niin kannattaa tsekata, tupla varmistaa se, että varmasti on ostanut se jäsenyyden. Ennen kuin tulee sanomaan, että ei ole jäsenyyttä, koska monelle on käynyt silleen, että ne on kattonut ja sitten on silleen, että hups, ei mulla olekaan maksu lähtenyt siitä, joten todennäköisesti jos siellä ei ole jäsenyyttä, vaikka se on liittynyt, niin se johtuu siitä, että se maksu ei jostain, jos on lähtenyt, jolloin se kannattaa kokeilla uudestaan. Tuplaa maksua, mä en ole kertaakaan kuullut, että kenelläkään olisi mennyt, niin jos olet ensimmäinen, niin se on sitten uusi uutinen, sanotaanko näin. Mä oon tietääkseni jäsen, kyllä, pitää paikkansa. Miten jatkoille pääsee? Jos sä kirjoitat huutomerkki jatkot, niin sun pitäis päästä Slinkocraftin. Oho, no niin, sieltä tuli yksi kaveri. Kick Ilmari, laitetaan itseasiassa nytte. No ei mä voi enää laittaa spawni Ilmari, koska se ei oo täällä, mutta sit kun se tulee tänne, niin mä voin laittaa se spawnille. Ja periaatteessa jos se tulee tänne vielä uudestaan, niin sit mä voin pistää sille pienet bännit, niin... Niin, oppipaa tottelemaan ja tosiaan, joo, oot oikeassa, tipuin ihan vahingossa. Niin, no, mutta miksi sä olit tää? Okei, me saatiin tää tehty ja tosiaan sillä tosi moni selittää sitä, että mikä juttu, kello on jo niin paljon, niin hyppää nyt spawnille. Niin, juokse karku, juokse pois, hei. Noin, okei. Niin, tosiaan, me saatiin nyt tää tehtyä, jatketaan varmaan ensi kerralla silleen, että saadaan jotain muuta tästä näin tehtyä. Ja kertokaa, oliko se hyvä idea, että rakennettaisiin jotain tyyppien kanssa. Ja hetkonen, kuka oli Robba? Tää? Okei, hämmentävä. Joo, eikä ollut muuta kertaa. Me tullaan näkemään sitten seuraavissa striimeissä joka puolella kaikella. Ja tosiaan, jos siellä oli nyt jotain vielä kysymyksiä, jäsenillä varsinkin, niin heittäkää ihmeessä niitä, tai tulkaa Discordiin, niin siellä saatte vastauksia niihin. Jos ette ole Discordissa, laittakaa nyt mun striimien kommentti, ihan mihin vaan kommenttiosioon, älkää laittakaa chattiin, laittakaa kommenttiin, johonkin striimin kommenttiin niin juttuja, niin mä pystyn katsomaan niitä tossa jatkoaikana ja vastailemaan teille, joten nyt kannattaa todellakin laittaa kommenttia johonkin, ihan mikä vaan striimi, se ei haittaa mitä, mä näen aina ne uusimmat ensimmäisenä, ja joo, kiitos kaikille, jotka oli messissä, ja myös erityiskiitos meidän Kingkonnille, Ana Y, Superhamsteri, Skatin, PQP, Revilotto, Mystery Masteri. Kiitos myös itse asiassa Viltille, joka tuon äsken ilmoitti, ja kiitos myös James, mikäli ja sukunimi, oota mä katon sen, koska ei, se on epäreilu, jos mä shouttaan ihmiset ja mä en sano edes nimeä, joten ootakaa. Toivottavasti teitä ei haittaa, että mä nopeasti nyt katon tässä juttuja ja te kuulette, kun mä höpötän kaikkea outoa. Mutta kiitos James Wedderhorn, kiitos sulle, että liityit tänään jäseneksi Kingkonnaksi. Kiitos myös itse asiassa Vallelle, kun liityit, ja Jilbelle, ja joku toinen liittyi kanssa tänään, Sara. Sara liittyi tänään jäseneksi, kiitos, että te liityitte myös, mutta erityiskiitos tosiaan myös Jamesille, joka liittyi Kingkonnaksi. Ja mä en usko, että se laittoi mitään viestiä missään kohtaa minnekään, mutta joo. Ei kai siinä muuta, jos haluatte niitä kysymyksiä heittää, niin heittäkää kommenttiosio. Ja joo, ei mulla muuta. Se on moikka.